Hei, Hartwall on julkaissut uuden Jaffan, joten totta kai sitä pitää Metsäsoussa testata. Nyt meillä on Metsäsoussa pitkästä aikaa vieras, joka esiintyy nimimerkillä Suomalainen. Päivä. Moi. Hartwall julkaisi tuossa syyskuussa uuden Jaffa Maun nimeltä Italia. Tämä on ilmeisesti sellainen klassikko 90-luvulta, että se on nyt tuotu sitten uudestaan markkinoille. Hartwallin sivuilla lukee, että Hartwall Jaffa Italia on raikas ja kupliva virvoitusjuoma, jonka maussa yhdistyvät veriappelsiinien makea hedelmäisyys ja sitruksinen hapokkuus. Hartwall Jaffa Italia on tuttu maku jo vuosien takaa ja moni muistaakin perinteikkään punaisen juoman lapsuudestaan tai nuoruudestaan. Eli kyseessä on siis veriappelsiinien makuinen juoma. Me kävimme tuossa muutama päivä sitten ostamassa tätä Korsoa S-Marketista, joten katsotaan siitä pientä videopätkää. Ja täältähän meitä löytyy tätä Italia Jaffaa. Saa nähdä, minkä makuista se on. Otetaan siis testi. Ja tosiaan sitä myydään vain 1,5 litran pulloissa, eli ei pikkupulloja saatavilla. Mutta meillä on täällä mukit, joten sillähän se homma hoituu. No, onko Hartwall Jaffa miten tuttu sinulle? Oletko sitä paljon juonut eri makuja tai muuta? No, en oo eri makuja silleen juonut, mutta sitä tavallista keltaista kyllä. Joo, se on varmasti tuttu kaikille. Olitko jo aiemmin tästä uudesta Italian jahvasta kuullut vai nyt vasta tämän Metsäsoun myötä? Kyllä mä oon sen nähnyt siellä hyllyssä yhden kerran. Joo. Ja nyt sitten nähdään tämän jälkeen, että meneekö se itsellensäkin ostettavaksi vai oliko se 0-5? Saa nähdä sitten. Miltä tämä veriappelsiini kuulostaa makuna? Nätti. Et oikein osaa sanoa mitään siitä. Aika pelottavalta. Vähän sellainen pelottava. Että jos on veriappelsiini, niin kai siinä on pakko olla jotain samaa kuin appelsiinissa, mutta... Kyllä. Jotenkin erilainen. Purainen. Jaffa. Tällainen. Ihan hienon näköinen. Fruttini Jaffa lukee täällä toisella puolella. Tämä on vähän näköjään revennyt tästä. Avataanko pullo sen suurelta ja miettimään? Selvä. No niin. Vähän sihahti. Ja sitten raadetaan tästä punaiseen mukiin. Noin ja siniseen. Sitten voit ottaa siitä omasi sitten. Haistetaanpa. Okei. Siinä on sellainen appelsiini. Ai, sinä jo maista. Appelsiininen haju kyllä. Et se on aika lähellä sitä normijappaa. Maistetaanpas. No mitä ajatuksia tämä maku herätti? Maistuu tavalliselta jaffalta kyllä aika paljon. Joo, mä huomasin saman, että se on aika lähellä sitä normaalia jaffaa. Siinä on jokinlaki sellainen erilainen aromi mukana. No, minkä arvosana antaa sit mausta? Vaikka 0-5. 3,5/5. Okei. Okay. Ja sanon ehkä, että no se mustikkajaffa oli kyllä aika hyvä silloin viime vuonna, että se oli aika sellainen hyvä maku. Mitähän mä sille annoin? Ei mitään muistikuvaa, mutta no, jaffa on jaffa, sanotaan vaikka 3,75/5. Tällainen. No voisitko itse ajatella ostavasi tätä? No saatan ostaa, jos se ei lähde nyt kaupoista pois vielä. Niin, toivottavasti ei, koska tämä on ihan sellainen mukava, jos haluaa vähän vaihtelua siihen perusjaffaan. Tuleeko mieleen jotain vielä muita ajatuksia tästä juomasta? Maistuu ehkä vähän mansikalle. Tai ehkä tulee se trooppiset hedelmät läikky mieleen tästä. Viime vuonna muuten, kun meillä oli kotitaloustunnilla sellainen, että sai itse valita mitä ruokaa tekee, niin me kävimme ostamassa mustikkajaffaa. Mutta sitten siellä tehtiinkin jokin outo muutos, että sitä ei saanut itse juoda loppuun, vaan se vietiin sinne luokan perälle ja sitten kaadettiin vaan viemäristä alas. Se oli kyllä aika outo. Tuhlausta. Niin. No, katsojat, kannattaa ehkä testata tätä jaffaa, tämä on ihan kiva. Kiva maku kyllä, vaikka tykkäsin enemmän mustikkajaffasta. Harmi, kun se oli sellainen kausimaku vai? Ei jäänyt pidemmäksi aikaa. No, mutta ehkäpä me nyt sitten lopetamme tämän Metsäsoun tähän näin. Tällainen analyysi tästä Hartwall Jaffa Italiasta. Kiitos vierailusta sinulle, Suomalainen. Kiitos sinulle. Jep. Ja nyt tuli pitkästä aikaa sitten Metsäsouta ja
tällä viikolla olisi tarkoitus ainakin keskiviikkona julkaista video. Hei hei!